Eli sellainen taistelu oli The End. Ja mä ite tykkään, tuo on aivan loistava taistelu. Palkinnon saatiin Mosin Nagantti Tranquilizer Sniper Rifle. Ja mä itse asiassa en tiedä, että jos sä sit oikein tapat ton, niin saaks sä Nagantin sen normisniperi. Mä en ole varma, vai tuleeko aina tää tränkkisniperi. Mä en sitä tiedä, koska mä tosiaan staminakille ite tykkään näissä ottaa. Mutta ihan kätevä vehje, ja nyt se jota kitsua, ja se on come on! Son of a bitch. Saa elää. Ton voi tappaa vielä, siis tosiaan siinähän on, niinku sanottiin kommenteissa, mistä meillä itse asiassa avautuu portti? Bridge to Terabithia. Se on nimenomaan tuolla, joo. Niin kuin kommenteista tosiaan tuli, niin sä voit endin hoidella myös siinä välinäytöksessä, missä oselotti niitä revolvereitaan pyörittelee. Ja niin sä voit siinä sen välinäytöksen lopussa, sulla on pieni hetki aikaa ampua pyörätuolissa oleva endi SVD:llä. Ja sit se ultimaattisin keino, miten sä voit endin tappaa, on se, että ennen tota matsia sä tallennat, suljet pelin, menet sun konsolin päivämääräasetuksiin. Ja nyt mä en muista paljonko sun piti, mutta jos sä siirrät tyyliin aikaa eteenpäin, vaikka niinku parilla kuukaudella lataat pelin, niin end on kuollut vanhuuteen. Se on ehkä se niinku ultimaattisesti, kun mä tosiaan oon puhunut siitä, että nämä Metal Gearit itsessään on aika isoja easter eggejä, niin nämä on sellaisia erittäin niinku vakavia pelejä, mutta sitten näistä löytyy tuo huumoripuoli kyllä niinku todella vahvasti mukana. Niin tuo on nimenomaan yksi niitä esimerkkejä, että niinku sä pystyt tapattaa sen vanhuuteen. Mut joo, sellainen oli Andy Boomer. God damn spider! Ja meillä on tiikapuut edessä. Damn! Puhutaan niinku tiikapuista. Okei, okay, ei kai siinä. Mut ku kiipeämään. Tästä taitaa tovi varmasti niinku mennä, mutta niin. Kiivetään nyt! Hissimusiikki on niinku ihan totuttu juttu kyllä, mut jos tikapuumusiikki, niin damn! Jos joku tietää pelin, missä on pidemmät tikapuu kuin MGS3, niin ottaa yhteyttä. Mä voin tulla jopa pelaamaan sen kohdan sun luo, mut niinku ei mulle ei tuu mieleen. Ja siis toisaalta siis tähän on erittäin turha skene niinku kävellä tikapuita 5 minuuttia. Mut Balan Snake rupee kurnimaan. Mut mä en tiedä, samalla jotenkin tässä niinku tolla ajalla, kun saadaan vielä tunnari soimaan, niin
rupeaa vaan miettimään kaikkea, mitä tähän mennessä tässä pelissä on tapahtunut. Se on sellainen hyvä muisteluhetki niin sanotusti. Erittäin asiallinen skeene. Kami, ottaa lisää ruveta Perkele, mä uskon, mä joudun puukottaa ton rotan tosta kyllä nyt. Tuu tänne. Huo! Käveli ansaansa. Täällä lisää rottaa. Oikeastaan meillä on erittäin huolestuttava tilanne myös niin kuin panoksien suhteen. Täällä on 4. Se on erittäin vähän, jos niin kuin totta puhutaan. Ja suppressori tässä vaiheessa tilalle tai päälle. Krasigorsk Mountain Base. Ja. Please, ei, miksei. Nyt mä teen sen, että mä tässä vaiheessa otan tallennuksen sen takia, koska nyt me ruvetaan olemaan aika lailla sellaisella harmaalla alueella. Saving the game, Snake? Todellakin. Mä en ikinä tässä vuoristossa oo mikään kovin kummonen ollut. Mä en tätä muista hirveän hyvin, miten tää menee. Mä toivon, että mä saan vedettyä tän kohtalaisen smoothisti, mutta tässä vaiheessa peliä saattaa viimeistään gameplay romahtaa aika isosti. These scientists are investigating a place deep in the Amazon called the Black Lagoon, and they get picked off one after the other by this fishman thing. And there was this scene when the heroine is going for a swim and the creature sneaks up on her from underwater. Oh, I thought my heart was going to stop. I mean, of course, the 3D effects in It Came from Outer Space were a lot more intense, but... It wouldn't be referring to you coming from outer space, would it? How rude! Why do you say that? Because no one on Earth could be as charming as you. Ooh. Fine, I'll just get to the point, Snake. Be careful of what's around you when you're in the water. Just imagining you swimming in those jungle rivers makes me think of you being attacked by a fishman. I appreciate the concern. Fishmen aren't the only things that'll attack you in the water. Really be careful out there. Okay. And don't be attacking any pretty girls going for a swim, either. Are you calling me a fishman? You started it. Random keskustelut random, ettei siitä mihinkään pääse. No joo, on ainakin pientä turvaa, jos homma kusee, niin saadaan ainakin editoinnin voimalla näyttämään siltä, että tietäisi, mitä me tehdään. Ja ekalla läpi, niin kuin aina. Camouflage tässä vaiheessa niin kannattaa vaihtaa. Meillä muutama variaatio löytyy. Desertinaamaan ilman muuta, saadaan +5 siitä. Sekä sitten täältä löytyneempi Choco Chippi, mikä siellä pelin alkuvaiheessa löydettiin sieltä puurungon sisältä. Varsin kätevä tässä vaiheessa. Sekä sitten totta kai Oselottia vastaan, jos stamina killin otti, tai siinä ensimmäisessä matsissa, niin saatiin tää Animals, joka on itse asiassa vielä 10 parempi verrattuna Choco Chippiin. Tää on vähän tällainen, niin. Jos sä pötkötät, niin 95 on aika kova. Liikkuessa 90. Kyllä tää aika overpower on tässä vaiheessa, mutta niin kun Metal Gear. On se kyllä aika järkyttävän näköinen. Kyllä mä pysyn Choco Chipissä ihan. Ihan sen vuoksi, että se nyt on pikkasen asiallisempi niin kuin itsessään. Ja ai että, meillä on 4 panosta. Se on kyllä kärmes. Sä lähet messiin. Get you ass over you. Stab! Siellä edessä on vartija ylhäällä, tommonen lookoutti. Tai mikä nyt onkaan. Tarkkailija kaveri. Sitä kannattaa pikkasen varoa, sillä taitaneempi RPG olla, jos mä nyt... Jep! RPG! Se voidaan ottaa alas, jos halutaan, mutta meillä on 4 panosta, joten mä en sitä tässä vaiheessa halua ottaa. Tää näyttää varsin tyhjältä paikalta. Mut sit näkee, että noiden nyppylöiden takaa rupeaa vartijoita ilmestyä, eli täällä on ihan mukavasti populaa. Niin... Mä ite suosin yleensä, mä meen, älä nouse ylös nyt, Snake, please. Älä nouse ylös nyt, Snake, please. Ite suosin vasenta laitaa. Tää on simppeli. Me parit vartijat joudutaan nappaseen pois.
Ja tässä vaiheessa paikka, minne mä haluan mennä, on nimenomaan ton edessä olevan kiven alle. Koska sieltä löytyy herkkuin. Herkkuin, mikä tässä vaiheessa kiinnostaa. Tai pitäisi kiinnostaa. Ja siellä tosiaan korppikotkan edessä menee skorpioni. Niitä kannattaa hieman varoa. Go to sleep. Ne pistää aika äkäseen. Ja tota noin niin. Ne kuitenkin on helppo tota noin väistää. Ne menee vaan turhan seerumia muistaakseni se taitaa vaatia. Se, että saat sen myrkyn pois. Täällä on kyllä staminaa sen verran vähän, että mä palaan varman päälle ja itse asiassa voitais syödä meiltä tuo Thai-kobra. What can I say? What can I say? Metal Gear. Se on toinen. Et nyt tuu mukaan tänne. Täältä alta kun ryömäsee, niin ryömäsee. Se on se official sana. SVD sekä MK22. Kiitos. Ja serumeet. Voidaan itse asiassa jopa niin kuin ladatakin aseet siitä jotain hyötyäkin. 27.41 voisi olla enempi, mutta tota noin, parempi tääkin kuin ei mitään. Et! Mä ammun ohi näitä. Mä en nyt tykkää itsestäni, että mä rupeen tota noin. Horjahtelemaan tämän suhteen aika tota, niin paljon ja kun, niin, tää tosiaan siis tää vuoristoalue on ollut mulle aina vähän sellainen hankala. Gameplay romahtaa kyllä niinku täällä aina. Jos se tähän asti on ollut jossain määrin hyvää, niin tää tosiaan tulee tekemään muutoksen. Siinä on itse asiassa Scorpion, kannattaa varoa sitä kaveria. Ja nyt elämäni vaikein laukaus, kamaan, tehdään tää. Me tosiaan silloin tuhottiin viime pelikerralla. Okei, me on keskitty tähän. Tuhottiin viime pelikerralla tota noin niin ammusvarasto, ruokavarasto sekä helikopteri. Niillä kaikilla oli jonkunnäköiset seuraukset. Et oikeesti nyt. Oh, mun sydän. Se ei kestä tällaista. Oh, se oli liian lähellä. Ammusvarasto, jos tota noin niin tuhoo. Niin, kävin sitten vielä foorumelta lukemassa, sinne tuli tosin kommenttia siitä myös, kiitos. Kiitos, mutta sitten tosiaan, joo, kävin foorumelta lukemassa. Ammusvarasto, jos tuho, niin vihollisilta, tota noin, niin ainakin sillä alueella, mä en ole ihan varma, miten kuinka lailla se kattaa, niin pääaseessa on käytännössä yksi lipas, eli jos sä jäät kiinni ja rupee räiskiin sua niiden AK:lla, niin niillä on lippaallinen panoksi, jonka jälkeen ne vaihtaa pistooliin. Eli tilanne helpottuu huomattavasti. Ruokavarasto jos tuhoaa, niin sotilaalla tulee nälkä, mikä tarkoittaneepi sitä, että ne tota noin niin. Tulee jotain. Se voisi olla jotain, mä menen sinne. Tarkoittaneepi sitä, että niitten. Nukutusnuolet siis, jos sä ammut niitä, niin ne tehoaa paremmin riippumatta siihen, mihin kohtaan sä ammut. Elikkä niin kun esim. Käteen ammuttu dartti, niin toimii pikkasen nopeammin mitä normaalisti. Eli niiden vastustuskyky pikkasen heikkenee. Ja sä pystyt myös sitten heittämään mädäntyä tai vanhaa ruokaa, pilantunutta ruokaa, niin syö ne. Oh, I'm so hungry. Ja ne kuolee siihen sitten. Se on aika surullista. Näin se menee. Sota ei ole koskaan hyvä juttu. Ja kopterin tuhoaminen oli mulle uusi juttu. Se on, niin tota noin, niin se tekee tästä hommasta mielenkiintoisen. Jos sä tuhoat sen kopterin, niin tulee noita tyyppejä tänne. Mä toivon, että niitä ei ole hirveästi. Ja se oli erittäin huono veto itseltä, koska se kopteri itsessään ei ole ikinä. Täällä normaalisti pörräisi sitten helikopteri, se minkä me tuhottiin. Se ei ole ikinä antanut mulle tai tuottanut minkäännäköistä ongelmaa itsellä. Noista mä en tiedä. Mua pikkasen huolettaa sitä. Ja muutenkaan, kun tää vuoristo ei ole mun vahvin alue. Niin mä en hirveän pidä siitä, että täällä on vielä tuosta extra happeningia. Missä itse asiassa se nyt oikeesti pyörii?
Ja tota noin, niin mä uskon mulla vielä taitaa olla rani, missä mä en oo tappanut ketään. Me tosiaan yksi tollanen kopterikaveri ammuttiin alas. Okei, siellä onkalo. Mene onkalo. Snake! Snake! Mene onkaloon. Snake! Snake! Go! Kiitos. Yksi kopteri jätkä ammuttiin alas. Ja se räjähti. Niin sit tuli kommentti, että mä mahdollisesti pilasin oman kuolematta, tai tota niin älä tapa ketään runin sen myötä. Mut mä oon aika varma, että mä en pilannut sitä, vaikka se tyyppi todennäköisesti räjähykseen kuoli. Mut se juttu on nimenomaan siis, miten sä pyörit siinä nyt sitä. Äläpä tuu vielä ihan ulos asti. Nyt oikeesti. Se tota noin niin story kutakuinkin menee niin, että mä okei, sä laskeudut sieltä. Sä käännyt siihen. Mun tekis mieli ampua sut alas, mä uskon, että mä taidan saada hälytyksen aikaiseksi. Niin, se tosiaan se tyyppi putosi ja kuoli, mutta se ei kuollu niinku siihen mun laukaukseen. Sama metodi on Metal Gear Solid 4, jos sä haluat tota noin, Big Boss Emblemin kyseisestä pelistä. Niin siihen vaatii tiettyjä juttuja pitää tehdä, ja yksi niistä jutuista on, että sä pääset sen läpi tiettyyn aikaan tappamatta ketään esimerkiksi. Ja yhdessä kohtaa peliä, niin vähän niin kuin NS täytyy tappaa. Muuten sä otat liikaa hittiä ja sä et selviä siitä. Niin se, miten sä tapat sen, on, että sä ammut tynnyriin, joka räjähtää, ja se sotilas siinä tynnyrin vieressä kuolee. Mutta sitä ei merkata sun tapoksi, koska sä ammuit vain sitä tynnyriä, ja se sotilas kuoli siitä räjähyksestä. Niin mä uskon, tässä on sama homma. Eli mä nukutin sen normaaliin tyyliin, mutta se pallo lähti mun kädestä pois. Eli mähän on vastuus niistä seurauksista, niin sanotusti. Väärä nappi, mullahan on tota ne motion key. Mä nyt kiinnostaa, että mikä täällä on meidän tilanne. Tuo pörrää tos oikealla. Onko täällä muita? Okei, takana on joku tyyppi. Mä varmasti voin. Lähtee ryömimään, eli se on tossa jossain. Sä oot siellä ainakin. Nyt jos mä saisin kerrankin yhden tarkan laukauksen. Please. Kiitos. Ja sä et huomaa sitä. Ethän sä huomaa sitä. Vittu, kyllä se taitaa huomata se, jos se nousee. Se ei huomannut sitä. Miksi mä menin räjäyttämään sen kopterin? Tää on niin paljon ikävämpi kuin se kopteri. Sanon suoraan. Sitten me mennään tän. Snake! Nyt mennään tänne. God damn it! Ja mä en tiedä, miten tääkään nyt onnistuu sitten, kun meillä on tuo. Meillä on tuo tyyppi tuolla. Eikö nyt. Joo, sillä lailla. Sieltä. Voi, kun pitää lähteä aina koittaa kaikkea uutta hauskaa, niin terveys on siinä kärsii. Lähdäpä liikkeelle. Toivon, että sä et näe mun. Jos sä näet mut, niin mä oon fucked up. Vähän pelkää, että sä ehkä näet mut. Että sä näet. You ain't see shit! Ja mitä me nyt tarvitaan? Me tarvitaan 2 täydellistä laukausta. Ja itseasiassa mä uskon, mun hetki tais mennä. Ei, kyllä se elää vielä, mun hetki elää vielä. Mut mä haluan pelaa varman päälle. Tätä itseasiassa
jos tuo tosta... Tuo toinen kiertää. Muistaakseni toinen pyörii, toinen kiertää. Mä nyt haluan nähdä tämän tilanteen. Mulla ei ole muuta kuin aikaa. Voisin kerennyt ottaa kyllä molemmat pois tässä vaiheessa. Mut joo, se lähtee kiertämään. Elikkä sillä on mahdollisuus nähdä tuo tyyppi tuolla takana. Okei, mihin se kiertää? Voi että mä en tykkää tästä alueesta, kun mä en osaa tätä aluetta. Ja sit koitat tehdä... Mä teen tästä Let's Playin tällaisen. Joo, kato. Joo, ihan joo. Kahvikin on kylmää ja voi voi voi, mulla on ihan sormet jäässä. Sä tuut tänne asti aivan, okei. Sä jäät siihen. Joo. Sit sä lähet. Sä lähet johonkin, eikä lähekin. Joo. Kyllä. Kyllähän sä lähet siitä. Koska tahansa. Yes. Ja sä todennäköisesti meet sen suomalle paikalle. Niin sit mä hoidan sut eka. Ja sit mä hoidan sut, koska kun sä seisot tossa, niin sä et ne oikein. Jos mä ammun tonne eka tosta nurkalta, niin tuo näkee. Sitten okei, nyt sä menet siihen. Yes. Ei. Nyt ei oo aikaa jäätyä. Palataan varmaan päälle. Kiitos, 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 kiitos. Se meni hyvin. Mitä siinä? Mosin takana. Nyt Snake. Hop. Ja jos mä oikein muistan, niin täällä taitaneepi olla vielä yksi kaveri tuolla takana. Jep, hello. Vähän vielä. Kiitos, kiitos, kiitos. Sitten mä käydään näällä. Arsenate ja rationeet, hyvä määrä. Joo. Tulee tarpeeseen, kyllä. Täältä löytyneepi. RPG, jei. Miksei, miksei. Me ollaan kuitenkin stelttitehtävällä, niin... kyllä nyt voidaan vähän räjäytellä paikkoja. Ja sieltä löytyy splintti, disinfected ja joo. Serumi on täynnä. Se on jees. Se kun sä pörräät siellä, mä uskon mä kerkeen ravistelen teitähän silleen niin pikkasen. Tulisiko täällä vaikka... hashpapia vähän patea. Ne ois ihan kätet. Eipä tullu. Siis mikä tää granaattiteema nyt on niinku, että... Ota tästä granaatteja. No en mä tarvi, kiitos. Rationi. Ota tästä, kato granaatteja, kiitos. Sua vielä heiluttele hetkeä kai. Näyttäis kovasti granaateilta. Eikö vain? Joo, kato, saatinko mä naatteen? Chaffee, no niin. Siis miksi granaatteja kaikki tarjoaa? Granaatteja mountain top. Jep. Gunship doing here. Ollaanko mä varman päällä? Mulla on tänään ollut niin huono sihti. Mä pelaan kyllä varman päällä. Nyt on kyllä lähellä, että meneekö. Eihän mulla asettakaan käytössä. No niin, sillä lailla. Saataisinko mä sen ammattitaito näihin videoihin? Kiitos, kiitos, kiitos. Sitä etsitään. Joo. Mitä nyt oikeesti? Caution. Kiitos. Ei mitään hätää, ei mitään hätää. Se meni ohi, se meni ohi. Ei mä ois pelottanut yhtään. Ei se ole lähellä.
Nyt mä otan kyllä Motion Dean tässä vaiheessa käyttää. Mä muistin, että täällä jossain meillä muuten suppressori kohta lakkaa olemasta. Loppu. Siinä seisoo joku vieressä jossain. Siinä on rotta nyt vieressä. Sukellaan tän. Koska mä voin. Käytävä, kun ne tekee tällaisia juoksuhautoja, niin sitten tekee tänne tällaisia tunneleita, mitä pitkin pääsee vielä niinku... Kaikki pahikset. Tässä tapauksessa hyvikset. Salakavallisesti liikkumaan. Se on ihan kätevä. Tilanne on, kukaan ei ainakaan liiku. Ainakaan lähettyville. Pikkasen kiinnostais. SVD, RPG, MK22, kiitos, Claymore. Joo. Eli ilmeisesti näiden räjäyttäminen sitten taas niinku helpottaa tätä aluetta vihollisten kannalta. Mutta en mä tiedä ne silleen mitään hirveän välttämättömiä. Pärjää ihan hyvin ilmankin, mutta niin. Se on ihan kiva. Kiva nippelitieto, jos haluaa pikkasen hymyä arkeen, niin... Okei, nyt on vasemmalla. Okei, nyt saat siihen. Ja, onko meidän oikealla puolella? Ihan kuin oikealla puolella mahdollisesti saattaisi olla kansi joku. Nyt haluaisin ottaa mielellään sut sieltä kanssa. Kunhan sä vaan tulet sieltä. Haluanko mä ottaa sun? Ei se kyllä näy siellä. Miks mua pelottaa näin paljon? Such a pussy! Okei, okay, kyllä eiköhän mennä. God damn rat! Mulla on kutinata tässä. Vastaan kävelee joku. Vai käveleekö? Kyllä. Nyt oikeesti. Nyt. Kiitos. Se oli yksi näitä päivän tärkeimpiä laukauksia. Ja se meni perille. Olen erittäin otettu. Eli joo, ilmeisesti tosiaan tuo kopterin tuhoaminen, niin... Jeesus vaan siihen tota noin, niin... Siellä on vielä kaveri. Sinne alaosaan, mutta niin ei tänne yläosaan. Sanottakoon sellaisena nippelitietona. Kiitos. Et nyt pitäisi olla periaatteessa meillä selvä reitti. Kyllä me uskalletaan juosta. Sinne, punaiseen oveen. Se oikein houkuttelee sieltä silleen. Tule tänne! Tule! Hei! Crash Guardian Mountaintop Ruins! Huhhuh!